Meie teine laul on hällilaul ja mõeldes ka nendele lastele ja kõigile, kes siia maetud on. Selle laulu autor on Veljo Turmis ja see on pärit tsüklist Karjala saatus. Ja solist on Eliise Pärnamets.
Suur tänu teille, Janne ja Vox Populi. Seuraavaksi laulamme yhteislauluna virrestä 195, On riemu kun saan tulla. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Isä ja Poja ja Pyhä Vaimo nimeen. Kristuksessa rakkaat ystävät, armsat soprat Kristuses. Jälleen olemme koolla täällä Pölkkylässä luonnon puhjetessa kesäksi. Suvivirren sanoin jo joutui armas aika. Perinteinen muistojumalanpalvelus on jo vuosikymmenten traditio, mutta joka vuonna huomaamme, että joukosta on poistunut aina joitakin pitkäaikaisia juhlan osanottajia. Muistamme Salmaa ja muistamme Ossia, jotka viime vuonna olivat täällä mukana. Monet muutkin muistot nousevat pintaan. Tänä vuonna tämä juhla on sitäkin suurempi. Onhan kyseessä Inkerin suomalaisten Pölkylän siirtoleirin ja monien matkalle uupuneiden hautausmaan vihkiminen muistolehdoksi. Viime vuosien aikana paikkaa on kunnostettu, kuten voitte nähdä, monin tavoin, ja nyt se on valmis paikaksi, jossa on mahdollista muistaa ja ikävöidä poisnukkuneita läheisiä. Olemme jälleen kevadelle saanut kokku Siia Pölkylä Inkeri-suomalaisten kalmistuleen. Inkeri-suomalaiset on jopa aastakymmeneit Pölkkyläs mälestanut oma katunnut. Viimaste aastatte juoksul on Pölkkylä mattusepai korrastatut ja muudatut mälestus hiieks, kus voimme meenuttaa kalleit lähetäsi. Tänävu meidän Jumala teenistuses teenip eelkaa piiskoptiit Salumäe, kes pyhitsep mattusepaikka mälestus hiieks. Hyvä juhlakansa, Raamatussa meitä kehotetaan ottamaan kiittäen vastaan kaikki, minkä Jumala on luonut. Näin teemme, kun tämä Pölkylän siirtoleirin hautausmaa pyhitetään Jumalan sanalla ja rukouksella muistolehdoksi, ja iloitsemme siitä,
että Viron luterilaisen kirkon piispa Tiit on tullut toimittamaan vihkimiseen. Laululehe Peal on yhislaulut ja kollaselle paperille täpsemät teavet kesesinevat. Niin Soome kokutuse kuin Soome suurtkaatkonna ja kõikide ingersoomlaste organisatsioonide poolt soovin teille siin syntmuses kõigile pyhä hetke ja kogemust ja tänään neid, kes on seda valmistanut. Kaikkien järjestävien tahojen puolesta toivotan teidät tervetulleiksi tänään ja myöhemminkin tänne Pölkkylään. Kiitän kaikkia tätä juhlaa ja juhlapaikkaa valmistaneita. Olkoon kaikkivaltias ja armollinen Jumala meitä siunaamassa ja lahjoittakoon meille pyhän hetken. Psalmista 16 kuulemme seuraavat. Jumalan edessä mieleni hiljenee. Hän antaa minulle avun. Jumala, pidä minusta huoli. Sinun minä turvaan. Minä kiitän Herraa. Hän neuvoo minua. Yölläkin kuulen sisimmässäni hänen äänensä. Minä pysyn aina lähellä Herraa. Kun hän on oikealla puolellani, minä en horju. Minun sydämeni iloitsee, mieleni riemuitsee, minun ruumiini ei tunne pelkoa. Sinä et hylkää minun sieluani tuonelaan, et anna palvelijasi joutua kuoleman valtaan. Sinä osoitat minulle elämän tien, sinun lähelläsi on ehtymätön ilo, sinun oikealla puolellasi on ikuinen onni. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Jesaja 65. peatykist loemme. Sest vaata, ma loon uue taeva ja uue maa. Enää ei mõelda endiste asjade peale ja need ei tule meeldegi, vaid rõõmutsetakse ja ollakse igavesti rõõmsad mu loodu pärast. Johanneksen evankeliumi 14. luvusta. Jeesus sanoo, älköön sydämenne olko levoton, uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta huonetta. Enhän minä muuten sanoisi, että menen valmistamaan teille asuinsijaan. Minä menen valmistamaan teille sijaa, mutta tulen sitten takaisin ja noudan teidät luokseni, jotta saisitte olla siellä, missä minä olen. Te tiedätte kyllä tien sinne, minne minä menen. Tuomas sanoi hänelle, Herra, emme me tiedä, minne sinä menet, kuinka voisimme tuntea tien. Jeesus vastasi, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan pääse Isän luo muuten kuin minun kauttani. Laulamme seuraavaksi virren 125, Kosketa minua henki.
Karl Tiit, ole hyvä, palun. Head sõbrad, ma ei teagi, kumbas keeles peaks rääkima. Minu lapsepõlv oli ka tegelikult kahekeelne. Minu esimene lapsehoidja kukotädi oli ingerlane ja isa oli Soome poiss, nii et meil Eesti raadiot nõukogude ajal praktiliselt ei kuulatud. Että en tiedä, millä kielellä pitäisi puhua, että kun lapsuus on ollut kaksikielinen. Isä oli suomipoika, kävi Suomessa taistelemassa Neuvostovalta vastaan ja mun ensimmäinen lastenhoitaja oli inkeriläinen täti, että koetetaan sitten sekä että puhua. Mä muistuttaisin ennen kuin tulemme tähän juhlallisen hetken pyhä evankeliumia ja luen sen nyt sitten suomeksi. Silloin taivasten valtakunta on oleva tällainen. Oli 10 morsioneitoa, jotka ottivat lamppunsa ja lähtivät sulhasta vastaan. 5 heistä oli tyhmä ja 5 viisasta. Tyhmät ottivat lamppunsa, mutta eivät varanneet mukaan öljyä. Viisat sitä vastoin otivat lampun lisäksi mukana öljyastian. Kun sulhanen viipyi, niin kaikki alkoi väsyttää ja he nukahtuivat. Mutta keskellä yötä kuului huuto, ylkä, tule, menkää häntä vastaan. Silloin kaikki morsiusneitot heräsivät ja panivat lamppunsa kuntoon. Tyhmät sanoivat viisaille, antakaa meille vähän öljyä, meidän lamppumme sammuvat. Mutta viisaat vastasivat, emme me voi. Ei se riitä meille kaikille. Menkää ostamaan kauppoilta. Mutta kun he lähtivät ostamaan öljyä, sulhanen tuli ja jotka olivat valmiit menivät hänen kanssa häätalon ja ovi suljettiin. Jonkun ajan kuluttua toisenkin saapuivat sinne ja huusivat, Herra, Herra, ava meille. Mutta hän vastasi, totisesti minä sanon teille, valvokaa siis, sillä ette tietä päivää, ettekä hetkeä. Head sõbrad, oleme siin haudade maal koos. Ja see paik tuletab meile seda sama meelde, mida oleme just evangeeliumist kuulnud. Tuleb õigel ajal valida õli. Tuleb õigel ajal vaadata, et meil oleks piisavalt seda valgust, mida me tegelikult elus kõik vajame. Ja sellepärast on eriline tähtsus kindlasti haudade maal. Ja kui täna see paik saab siin õnnistatud Põlküla mälestushiie paigaks, siis see on just see koht, kus me peame saama seda õli õigel ajal. Et ükskord, kui meie aeg möödub, et me siis ei ütleks, meil ei ole õli, andke meile. Nüüd on õige aeg varuda õli. Nüüd on õige aeg valmistuda igavikuks. Selleks on haudade maad väga tähtsad. Ja see paik siin tuletab meelde Ingeri rahvalugu. Mul on teile täna hea meel edasi anda
mitte ainult meie oma Eesti kiriku tervitused, vaid ka Ingeri kiriku tervitused. Nimelt, möödunud nädalal oli Eestis Ingeri piiskop Ivan Laptev ja rääkisin, mis päev täna on. Küsisin, et kas sa saad ka siia jääda, aga tal olid muidugi omad plaanid ees ja ta palus kõiki tervitada. Ingeri kultuur ja Ingeri rahvas on see, mis tegelikult meid, Eestit, Soomet ja vana Ingerimaad ühendab. Minul endal on olnud võimalus olla selles töös 70. aastatest, kui sai loodud esimene kogudus Puškinis, siis Leningradi alal ja sellest on nüüd läinud ajad edasi ja kui meie sel ajal toetasime Ingeri koguduse sündi, siis nüüd, kui piirid on suletud ja sõda on alanud, siis palusime Ingeri piiskopil toetada ja aidata meie Eesti Jaani kogudust. Näete, nii on ajad. Oleme mäletanud seda, kui eestlased pidid põgenema oma kodumaalt. Täna uues olukorras võtame meie eestlastena põgenikke vastu. Maailmas muutub kõik peale ühe ja see on Jumala tõotused ja Jumala armastus. See on, mis on muutumatu ja kindel, aga selleks, et meil see Jumala arm ja abi võiks olla, me vajame seda õli. Olgu siis ka tänane päev üheks selleks päevaks, kui me võime seda õli endale varuda. Ja selleks, et see paik oleks kui kõnelev paik, tahan siis seda õnnistada ja pühitseda ja kuna see on kahekeelne paik, siis teeme ka seda sel korral kahes keeles. Kõige väeline igavene Jumal, sind me täname ja sind me ülistame. Igavene Isa, lootuse ja lohutuse Jumal, sa lasid oma pojal matta haudada ja astuda välja kui surmavõitja. Usus temasse me matame siia oma lahkunud. Pühitse see Põlvküla kalmistu rahupaik meile osaduse ja meenutuse paigaks. Olgu see kalmistu palve, lootuse ja rahupaigaks. Issanda põllumaaks, ülestõusmise kohaks. Sinu poja taastulekul ava siis magajate hauad ja ärata meie surnud igavesele elule Jeesuse Kristuse, meie Issanda läbi. Iankaikkinen Jumala, toivon ja lohtutuksen Isä. Sinä haudasid poikasi haudaan ja hän tuli ulos 3. päivänä kuolemasta kuoleman voittaen. Uskoen hänen hautaamme tänne lähteneet. Pyhitän tämän Põlvkülan hautausmaan muistopaikaksi. Olkoon hautausmaa rukouksen, toivon ja rauhan paikka. Herran maa ja ylösnousemuksen paikka. Sitten kun poikasi palaa, avaa nukkuvien haudat ja herättää elämään kaikki ne, ketkä tähän on pantu nukkumaan. Sitä rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme nimissä. Aamen.
Rukoilemme vielä palvettamme koos. Herra meidän Jumalamme, sinulle kaikki elävät, ja sinun uskollisuutesi pysyy polvesta polveen. Me rukoilemme sinua. Anna tämän Pölkylän muistolehden olla paikka, jossa voimme jättäytyä muistoinemme sinun armosi varaan. Kiitos, että tässä paikassa voimme muistaa niitäkin, jotka ovat jääneet nimettömiksi ja kadonneet historian hämärään. Me kiitämme sinua kaikista ihmisistä, jotka ovat olleet suunnittelemassa, rakentamassa ja kaunistamassa tätä muistolehtoa. Auta meitä vaalimaan tätä paikkaa rakkaudella ja kunnioituksella, niin että se todistaisi ikuisesta uskollisuudestasi niin sodan kuin rauhan aikana. Me rukoilemme niiden puolesta, joiden maallinen matka päättyi tänne nälän, sairauksien ja sodan keskellä. Anna ikuisen valosi loistaa heille. Muistamme Inkerin suomalaisia ja heidän jälkeläisiään kaikissa asuinmaissa, erityisesti nyt täällä Virossa. Kiitos, että meillä kristittyinä on ylösnousemuksen ja jälleen näkemisen toivo taivaallisessa isänmaassamme, jota kohti me kaikki olemme matkalla. Rukoilemme vielä, Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Pyydän vielä piispa Tiittiä siunaamaan meidät. Isän, tunnistaku sind ja hoidku sind. Isän, lasku paista oma pale sinu peal, olgu sulle armuline. Isän, tõstku oma pale sinu üle ja andku sulle oma rahu. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teille. Herra, välistakoon kasvonsa ja olkoon teille armonen. Herra, antakoon teille rauhan. Jumalan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Amen. Seuraavaksi laulamme yhteislauluna Lähdimme liikkeelle isien maasta, ja sen jälkeen on suurlähettiläs Timo Kantolan puheenvuoron paikka. 595, Lähdimme liikkeelle, laululehdeltä löytyy. Mielessäni
Kansojen keskelle Suomen siltaa rakentavat erityisesti suurlähetystön väki, ole hyvät. Austatut Inkerin suomalaiset ja Inkerin suomalaisten söprat. Tänään neid, kes on korraltanut selle sündmuse. Mulle tuntuu, että iga kord, kui olemme siin, päike paistab, että väga hästi korraldatud. Ja voimme ka tänada neid, teame keda need on, kes on teinud suurepärase töö, että meillä on sellainen ilus memoriaal. On oluline meeles pidada ja meenutada neid lugusid, mis siin juhtus teise maailmansõja ajal. Kindlasti se oli suur tragöödia, että niin paljon ihmisiä oli sunnitud lahkumaan kodudest ja teame need raskused, mitä siinä oli ja teame ka, kuidas se edasi läks nendele, kes ei jäänyt siia, kes läks Suomeen ja hiljem Nõukogude territooriumille. Että oluline on, että me peamme mieles ja voimme meenuttaa. Nyt suomen kielellä pari sanaa. Tänä päivänä on suuri tragedia, tietenkin suuri tragedia Euroopalle ja Ukrainalle, että meillä on sota, Venäjän hyökkäyssota, joka jatkuu. Ja tänä päivänä, niin kuin varmasti silloin, kun tässä Inkerin suomalaiset oli, me emme tiedä, miten tämä vaihe päättyy. Meillä voi olla toiveita ja meillä voi olla luottamus, että se päättyy hyvin, mutta lopuksi me emme tiedä sitä, miten se päättyy. Joudumme elämään epävarmuudessa. Mitmet meistä enemmälti köök arvaan tahavat toivottaa Ukraina rahvast ja pökenikku hetkel. Solidaarisuus on väga tukev ja se on oluline, että se jatkub. Riikidel see olukord on veelgi raskem, see ebakindlus, että kuidas se edasi läheb, see sota, kuidas see loppub, mis on see tulemus ja kuidas elu edasi läheb. Soome pooles on ka, nagu kõik teate, on tehty järeldusi, iga riik peaks tekemään järeldusi, kuinkas tagada ja töötada julgeoleku eest ja yksi nendest järeldustest, mitä Suomen puolella on tehty on, että me koos Ruotsiga esittäisimme taotluse NATO-liikmesriikiksi. Se on kindlasti ajaloollinen otsus, mitä tekimme, aga mä tahan ka samalla hetkellä myöldä niimoodi, että julgeoleku on ollut Suomelle oluline, isegi eksistentsiaalne alates meie iseseisvumisest ja selle eest me olemme töötanud. Iga ajal on ollut se kysymys, kuidas tehdä oikeat otsused, mis on need oikeat otsused, kui ei tea, kuidas meie olukord järgmisel päeval, järgmisel nädalal on. Ja hetkel, kui on se suur ebakindlus, se oikea otsus, mä arvan, oli se, mitä me tekimme. Et siinä on sellainen big lean ka. Siiski, kui hetkel paistab, että oli ajaloollinen otsus. Siinä on big lean,
että tahamme tehdä parimmat ja oikeat otsuset riikin julkiolukun takamiseksi. Todella hienoa, että täällä on väkeä näin paljon tänään, kun tätä vihitään, tätä paikkaa. Ja hienoa, että voidaan inkeriläisten tarinaa pitää esillä. Haluan kiittää kaikkia siitä, että on saatu näin hieno muistolehto ja että olette täällä paikalla. Ja toivotan tietenkin hyvää kesäjatkoa, että toivottavasti se jatkuu samanlaisena kuin mitä tällä hetkellä. Kiitos. Lämmin kiitos suurlähettilälle. Ja hänen toivorikas puheensa nostatti myös tässä, kuten huomasitte, niin perhosen ilmaan, joka on ylösnousemus toivon ja rohkeuden merkki. Pärnun kuoro on supistunut pikkusen aiotusta ja niinpä Pärnun kuoro, pärnakkat olemme me kaikki. Omalla maalla on seuraava laulu ja se löytyy sitten sieltä ilmeisesti erikseen monistettuna kappaleena, jos sitä sieltä on. Virsilaululehdestä sitä ei löydy, mutta joka muistaa ulkoa omalla maalla, niin pääsee siihen mukaan. Olkaa hyvä. Ja sitä laulammekin koossa. Kenen vähänkin se laulu lentää, rouvimme koossa laulua. Thank you.
lähettiläs Timo Kantola ja rouva Riitta Kantola. Rakkaat. Aha. Niin. Rakkaat seurojemme seniorijäsenet ja hyvät kunniavieraat. Näinä päivinä 80 vuotta takaperin sodan pilvet yhä synkkenivät Inkerin ja Pietarin yllä. Saksalaisten hyökätessä venäläisasukkaat olivat jo evakuoitu selustaan, mutta suomalaiset puolestaan pakenivat lähimetsiin. Sieltä he sittemmin palasivat koteihinsa, mutta seurasi ankara pakkastalvi ja puutetta tuli kaikesta, syntyi nälänhätää, raivosivat kulkutaudit. Joillakin paikkakunnilla kesti lentopommituksia ja tykkitulta yötä päivää. Väestön evakuointi tuli siis yhä ajankohtaisemmaksi. Tässä hyvin tukalassa tilanteessa tekivät ensi alkuun virolaiset tutkijapiirit aloitteen Inkerin ja Lugan piirien siviiliväestön rekisteröimiseksi. Alueitahan asustivat paitsi suomalaisten, myös virolaiset, latvialaiset, saksalaiset, mutta myös venäläiset, inkeroiset ja vatjalaiset. Kaikki nämä ryhmät seikkaperäisesti kirjattiin. Väestön evakuointi tuli siis erittäin ajankohtaiseksi ja heimoaktivistien painostuksesta havahduttiin lopulta myös Suomen hallituspiireissä. Ja 1. joulukuuta vuonna 1942 presidentti Risto Ryti määräsi lähes 65 000 Inkerin suomalaisen pelastusoperaation johtoon insinöörimajuri Pentti Kaiteran. Ennen operaation alkua ehti Leningradin rintamavyöhykkeessä menehtyä lähes 7 000 Inkerin suomalaista. Ja oma-aloitteisesti oli painut Viron puolelle lähes 20 000 inkeriläistä. Tämä siirto-operaatio oli erittäin haastavaa, mutta Kaitera siis olikin toiminnan miehiä. Hän oli Mannerheim-linjan esiesteiden rakentaja, talvisodan suurtalkoiden pääjärjestäjä, karjalaisevakkojen avustaja. Aikalaisensa ovatkin muistaneet hänet lempeänä isähahmona. Inkeriläisten asialle henkeen ja veren omistautumisestaan kertoo seikka, että hän irtisanoutui virastaan heti, kun siirtoväki valvontakomission vaatimuksesta pakotettiin palaamaan Neuvostoliittoon. Siteeraan. En millään voi osallistua inkeriläisten palauttamiseen. Minua loukkaavat syvästi puheet siitä, ikään kuin inkeriläisiä olisi tuotu Suomeen vasten heidän tahtoaan. Olen henkilökohtaisesti pitänyt huolen siitä, että tulo olisi joka ikiselle vapaaehtoista. Enkä ole löytänyt välirauhan 10. pykälästä sanakaan siitä, että inkeriläiset pitäisi palauttaa. Siksi vaadin sisäministeri Emil Luukalta vapauttamista virastani. Sitaatin loppu. Kaitera ei siis voinut käsittää, miksi paljon kärsineiden piti kärsiä lisää. Hartaana kristittynä hän halusi auttaa, eikä tehdä myönnytyksiä mahtimiehille. Suomi rahoitti suurevakuoinnin eri vaiheet sota-ajan niukasta budjetista. Tässä luonnonkivessä olevalla muistolaatalla Inkerin suomalaiset ovat ilmaisseet siitä kiitollisuutensa. Olemme kiitoksen velkaa myös useille pelastustoimiin osallistuneille lotille. Elsa Tubelman, Sylvia Heino,
Liisa Tenkku, Anni Tukia, Hertta Levas, Mari Virolainen, Eeva Yllö. Valtaosa heistä olivat syntyään Inkerin suomalaisia. Kiitollisuuden velassa ollaan myös Palliskin ympäristön talollisilla, jotka luovuttivat omista ruokavaroistaan kokoamisleireille nälkää näkeville. Tästä kertoi seikkaperäisesti Ilmar Laheranta. Muistamme myös Ilmaria elinikäisenä inkeriläisten ystävänä kautta vuosikymmenten. Mutta miksi sitten seisommekaan täällä runsaan 1000 ihmishenken tomujen päällä? Kuinka kävikään näin, että satojen ihmisten vilpitön ponnistus ei estänyt turhia kuolemia? Aina tietysti voidaan syyttää ilmastoa. Poikkeuksellisen ankaran talven jälkeen meri pysyi pitkään jäissä. Jäiden lähtettyä huhtikuussa ei keväinen Suomenlahti ollut tyyntä. Myrskysäillä saattoi helposti ajautua miinoihin. Yhtä vaarallisia olivat Puna-armeijan torpedot. Olihan Venäjä uhannut upottavansa siviililastissa aluksetkin. Kaiken tämän johdosta pakolaisia yhä vaan kasantui. Vuorokaudessa saapui 2-6 junalastillista lukumääräisesti 500 hengestä 1300 henkeen. Leirien vastaanottokapasiteetti ylittyi monenkertaisesti. Pulaa tuli siis majoitustilasta, ruuasta, lääkkeistä, avustushenkilökunnasta. Ihmisiä sullottiin muun muassa telttoihin. Heitä oli jopa taivasalla katsomatta kosteisiin sadekeleihin. Heikkokuntoisia tautien näännyttämiä vanhuksia ja lapsia alkoi menehtyä. Liian moni väsyi ennen laiturille pääsyä. Kuljetukset kestivät 2 vaiheessa vuoden ympäri. Viimeiset laivaukset tapahtuivat vasta vuoden 1944 loppukeväästä. Siis kunnioitus ja kumarrus ihan kaikille, jotka ovat olleet mukana tätä muistolehtoa uusimassa. Uurastuksenne on antanut tälle pyhälle paikalle uutta sisältöä. Nyt täällä voidaan muistella kaikkia sorroissa ja siirroissa menehtyneitä Inkerin suomalaisia, riippumatta siitä, missä tai milloin he menettivät henkensä. Erityiskiitokset kuuluvat tietysti aloitteen tekijöille, Inkerin suomalaisten Tallinnan seuralle ja erityisesti Viktor Blomqvistille, suunnitteluvaiheessa mukana olleelle korusepälle Harvi Varkille, samoin ristin takoneelle sepälle Väinö Niitvekille sekä avustajalleen Mikko Freibergille. Suomen tasavallan suurlähetystö on aina pysynyt tukenamme. Kiitämme suurlähettiläitä Kirsti Narista, Timo Kantolaa ja rouva Irma Kantolaa. Kiitämme myös Viron instituutin taannoista johtajaa Martti Turtolaa, joka oli alkuvaiheessa 90-luvulla mukana. Samoin instituutin nykyistä johtajaa Hannele Valkeaniemeä. Palliskin hautausmaalla sijaitsevan muistokiven ympäristön suunnittelussa ja sen kunnossapidossa on avustanut Lääne-Harjun kunnanvaltuusto. Kiitämme erityisesti kunnanjohtajaa Jaanus Saattia. Kaiken tämän ajan ovat seisseet Inkerin suomalaisten rinnalla Tallinnan Pyhän Pietarin seurakunnan papit Hannele ja Markku Päiviö. Kiitämme vankasta tuestanne. Lopuksi kiitämme hedelmällisestä yhteistyöstä säveltäjää Bert Tuusbergia, Vox Populi-kuoroa sekä sen tarmokasta johtajaa Janne Fridolinia. Tämä lapsivainajille omistettu kuorolaulu humisi tänään
lehdossa kuin keväinen tuulen vire. Uskon hartaasti, että nämä suloiset sävelet kantautuivat myös lapsivainajiin, missä sfääreissä sielunsa nyt ovatkaan. Siis suur kiitos kaikille, ketkä ovat kantaneet kortensa kekoon. Kas Pertti ja Janne on veel siin? Et siin lõpuks tahaksime oma häädele sõpradele kinkida meie trüki värsked raamatud. Et kui see autor on ka kohal, te saate pärast autogrammi küsida. Juba on olemas. Aga mina tänan, aitäh. Head siinviibijad, täna on eriline päev ingerisoomlastele, nende järeltulijatele ja ka kõigile nendele, kes on huvitunud ingerisoomlase ajaloost. Raske on rääkida, sellepärast, et kuidagi läheb südamesse see meie teise maailmasõja kulg ja võrreldes nüüd sellega, mis toimub praegu Ukrainas. Aga me peame lihtsalt toetama neid ükskõik mil moel ja lihtsalt elama oma elu. Täna siin see paik, muistolehti, väga ilus sõna soome keeleks, mis on pühitsetud, siia tulla on nüüd kuidagi teistsugune tunne. Me oleme igal aastal siin käinud, aga täna ma tunnen, et see on kuidagi nii eriline, et ei ole sõnu. Mina ja meie pere ei ole, tähendab selle kohaga seotud, aga see Klooga kogumislaager, kuhu meid Ingerimaalt toodi, see küll. Ja mina olin siis 2-aastane ja ma tean seda ainult oma vanemate ja ajalooürikute järel. Nii et elu ei pea kerge olema, aga ta võiks olla ja me kõik seda soovime. Ja paraku läheb ikkagi nii, et üks inimene on teisele vaenlane ja ta tuleb hävitada. Nii, täna on ikkagi rõõmupäev ja mul on väga hea meel, et väga palju ingerisoomlasi ja nende pereliikmeid ja tuttavad on tulnud selle paigaga tutvuma ja näevad, et meie peame seda väga kalliks. Eesti Ingerisoomlaste Liit tänab väga Tallinna seltsi, kes on kõige selle algataja. Ja juba Taisto rääkis Ilmar Laherannast, kes tema oli ju kohalik elanik, tema ju kõike seda teadis ja jõudsid nii palju salvestada, kui lihtsalt jõuti. Ilmarit kahjuks enam ei ole, aga siin on Ilmari tütrepoeg Urmet. Urmet, vaadake, Urmet tõstis käe seal. Aitäh, et sa olemas oled ja et sa oled siin ja pead kalliks seda paika nii nagu meiegi. Eesti Ingerisoomlaste Liidu juhatuse koosolek 26. mail otsustas tänada Tallinna seltsi, kes on selle eestvedajad ja eraldi veel Viktor Blomqvisti. Ja niisugune aumärki temale tahaks üle anda. Viktor, kus sa oled? Ma näen, et sa oled siin. Ole hea, tule. Või ta ei taha tulla? Lähme sinna siis järsku. Kuule, me tuleme sinna. Vikille onnea tässä yhdessä. Ja tämän jälkeen
Laulamme vielä Suvi-virrestä. Siellä olevat säkeiset 571 virrestä. Ja muistamme, että tuolla Paldiskissa siellä on vielä Pärnun kuoron ja ehkä kaikkienkin yhteislaulu. Ja Vogi, Vikin veli Vogi, puhuu siellä sitten vähän siitä, miten kaikki oikein tapahtui. Hänelle myös erityisen lämmin kiitos ja kunnioitus tästä ohjelmasta ja paikasta. 571. Jo joutui. Emännät ovat laittaneet kahvin valmiiksi ja kiitos siitä Suomen suurlähetystön porukalle erityisesti. He ovat järjestäneet tämän kahvitarjoilun, että jos voin pyytää suurlähettiläs ja piispa ja rouvat, olkaa hyvä ensimmäisenä, että päästään kahville.
terve.